Hei Janne, sä oot menossa töihin, mutta otetaan nopeat 7 kysymystä. Mikä on paras materiaali? Hirsi tietysti. Entä onko sä aamuvirkku vai iltavirkku? Ehdottomasti iltavirkku. Mistä sä inspiroidut? Matkustamisesta. Entä mitä ilman sä et voi suunnitella? Mitä ilman? Lempikynääni. Mikä on sun kaikkien aikojen lempparitalo maailmalla? Sen on kyllä pakko olla Stahlhaus Los Angelesissa. No, minkä vinkin sä antaisit rakentajille? Mikä on kaikista isoin virhe, minkä voi tehdä? Ehdottomasti kiire ja se, että me ei varata suunnittelulle tarpeeksi aikaa. Entä mistä sä unelmoit just nyt? Just nyt. Siitä, että mä saan kupin kahvia toimistolla. Loistavaa. Kiitos Janne. Kiitos.